tulin uskoon 16-vuotiaana. I was 16 when I came to Lord. Ja sitten seuraavana kesänä, kun olin 17, Next summer when I was 17, niin lähdin jo tämmöisen tiimin mukana. I joined in a team. Ja menimme Belgiaan konferenssiin. We went to Belgium to this conference. Ja sitten menimme Itävaltaan tiimin mukana. And we went to Austria. Se oli tämän alku. Amen. It was a beginning. Mutta kun olin tullut huhtikuussa uskoon silloin 16-vuotiaana. When I came to faith March At the age of 16. 16. Yeah, the next summer. Sitten seuraavana kesänä heti siinä kesällä. Niin Herra vei minut Vivamoon. Lord took me to Vivamo. Ja se on se oli nuorisokeskus, sanotaan nyt näin. Okay, Se this oli- youth center Vivamo. Ja oli siellä keittiössä apulaisena. I was helping in the kitchen. Ja sitten eräänä iltana siellä Vivamossa. One night there in Vivamo, Jeesus täytti minut Pyhän Hengellä. Amen. Jesus filled me with the Holy Spirit. Ja se oli aika monen juttu, koska mä en tiennyt Pyhän Hengen täyteydestä just mitään. Mä olin tullut uskoon muutama kuukausi sitten. It was a big thing because I didn't know power of the Holy Spirit. I had became a faith a few months ago. Ja sitten aloin ylistämään Herraa. So I started to worship Lord. Ja aloin ylistämään kaikilla sillä ylistyksellä, mikä minulla oli täällä sisällä. I worshipped everything what was inside of me. Ja sitten huomasin, että sieltä sisältä, täältä näin, niin alkaa nousta uusia sanoja. Ja ajattelin, että oli tavoja ensin. Found out that something started to bubble from here and they were new words. Ajattelin, että nämä on tämmöisiä tavuja, mutta mä annoin niiden tulla. Minusta ne oli niin kuin tavuja, kun ei ne tullut niin heti, niin oli vähän väliä, taas tuli uusi tavu ja sitten tuli uusi tavu, niin se alkoi. So they weren't even words, they were like a part of the word, but I let them come. Like syllables. Syllables, yeah. Ja sitten And after that, mä kysyin sitten näiltä muilta, että hei, että mitä se oikein on, kun alkaa täältä sisältä tulemaan jotakin. so I asked others, like, what it is this that something start to come from here? Ja sanoin, oi, sä puhuit kielillä. So they say you are speaking in tongues. Okei. Niin sitten mä luulin, että mä olin vaan pelkästään niin kuin saanut kielillä puhumisen lahjan. So I was thinking that I have received a gift of speaking tongues. Mutta en sen jälkeen enempää sitä ajatellut. But I didn't that too much after that. Mutta sitten 10 vuotta myöhemmin But 10 years went by. mä olin taas tiimin mukana. Oltiin matkalla Israeliin. I was again joining in a team and we were our head to Israel. Mutta 73 sota alkoi, kun olimme vielä Lontoossa. But 73 the war started when we were in London. Ja emme päässeet menemään heti Israeliin. So we couldn't go straight away to Israel. Ja menimme Turkkiin. So we went to Turkey. Ja Turkissa harjoittelimme Israelia varten. So in Turkey we practice considering Israel. Ja sitten siellä oli paljon herätystä amerikkalaisten YK-joukkojen tai amerikkalaisten joukkojen kanssa, jotka oli Turkissa. Niin siellä oli paljon herätystä. So there was a revival going on in Turkey also, midst of American UK soldiers. Ja sitten niin kaikki puhui siitä, että miten ihmeellistä se on, kun Jumala täyttää Pyhällä Hengellä. So everybody talked there that how amazing it is when God fills with Holy Spirit. Jumala oli kova nälkä sydämessä täyttyä Pyhällä Hengellä. I had a big hunger in my heart to get filled with the Holy Spirit. Ja sitten siinä vaiheessa niin otin Raamattuni mukaan yksi ilta One evening I took my Bible ja kiipesin sinne katolle. Sen tasakatto oli Turkissa niissä talossa. I went to the roof. Ja sanon Herralle, että mä en lähde täältä pois ennen kuin täytetty Pyhällä Hengellä. I said to Lord that I won't come down before you have filled me with Holy Spirit.
Eikä mä varmaan odottanut puoltakaan tuntia. I think I wasn't waiting even half an hour. Niin Herra, Jeesus, tuli sinne katolle. Lord Jesus Christ came to that roof. Ja hän sanoi, että mitä sinä sellaista pyydät, mikä sinulla ei ole? And he said, why you asking me something what already you have? Ja hän sanoi, että sitten tuli niin kuin näyssä, mutta vietiin takaisin siihen hetkeen, kun olin ollut siellä Vivamossa. I got a vision back to that time when I was in Vivamo, when I start to speak. Ja Herra sanoi mulle, että silloin minä täytin sinut Pyhällä Hengellä. Lord said to me that that was the time when I filled you with the Holy Spirit. Ja minä sanoin, mutta nämä ihmiset, jotka täyttyy täällä Pyhällä Hengellä, niin he saavat myöskin kielillä puhumisen lahjan. So I said to Lord that these people here who filled with the Holy Spirit, they will receive a gift of speaking in tongues. Ja Herra sanoi, että juu, mutta sä olet jo täyttynyt Pyhällä Hengellä. But Lord said to me that you have already filled with the Holy Spirit. Mä olen täyttänyt sinut Pyhällä Hengellä. I have filled you with Holy Spirit. Ja sitten mä sanoin, no mutta kun ei mulla ole sitä kielillä puhumisen lahjaa. But I don't have the gift speaking on tongues. 10 vuotta oli mennyt välillä ja mä en ollut yhtään puhunut kielillä. 10 years had gone and I haven't speak in tongues. Niin Herra sanoi, että se on sinun. And Lord said, it is yours. Ja sitten tuli sieluvihollinen siihen heti. Enemy came right away to that. Mä aloin rukoilemaan kielillä. I started to pray in tongues. Ja sieluvihollinen sanoi, että sä varastit nyt ne kielet. Enemy said that you stole tongues. Ajatella koko ajan. Vihollinen tulee ja sanoo, että sä oot varastanut nyt ne kielet. Think about that. Enemy Satan came and said to me that you have stolen the tongues. Ja Herra ei puhunut enää yhtään mitään, mutta mä ajattelin, että Herra oli sanonut mulle, että nyt sinulla on ne jo. Lord didn't speak anything else there, but he had said, you have this gift. Ja sillä tavalla sitten sain tämän lahjan, joka mulla jo oli, niin sain sen pysyväksi. So this is the story how I get this gift, but I already had workable. I started to use it after that. Okei, no mennään sitten apostolien teot 15. Let's go to Acts 15. Ja jakeesta 4, 17, niin luetaan siitä Herran nimeen. From the chapter 4, 15, verse 4. 4 to 14. Ja kun he saapuivat Jerusalemiin, niin seurakunta ja apostolit ja vanhimmat ottivat heidät vastaan. Ja he kertoivat, kuinka Jumala oli ollut heidän kanssaan tehnyt suuria. Tässä on Paavali ja Barnabas. Mutta fariseusten lahkosta nousivat muutamat, jotka olivat tulleet uskoon ja sanoivat, heidät on ympärileikattava ja heitä on käskettävä noudattamaan Mooseksen lakia. Niin apostolit ja vanhimmat kokoontuivat tutkimaan tätä asiaa. Ja kun oli paljon väitelty, nousi Pietari ja sanoi heille, miehet, veljet, te tiedätte, että Jumala jo kauan aikaa sitten teki teidän keskuudessanne sen valinnan, että pakanat minun suustani saisivat kuulla evankeliumin sanan ja tulisivat uskoon. Ja Jumala, sydänten tuntija, todisti heidän puolestansa, antaen heille pyhän hengen samoin kuin meillekin. Eikä tehnyt mitään erotusta meidän ja heidän kesken, sillä hän puhdisti heidän sydämensä uskolla. Ja sitten hän sanoi, miksi te nyt kiusaatte Jumalaa ja tahdotte panna opetuslasten niskaan ikeen, jota eivät meidän isämme emmekä mekään ole jaksaneet kantaa. Mutta me uskomme Herran Jeesuksen arvon kautta pelastuamme samalla tapaa kuin hekin. Ja koko joukko vaikeni ja he kuuntelivat Barnabasta ja Paavalia, jotka kertoivat, kuinka suuria tunnustekoja ja ihmeitä Jumala oli tehnyt pakanan keskuudessa heidän kauttansa. Ja kun he olivat lakaneet puhumasta, lausui Jaakob, miehet, veljet, kuulkaa minua. Simeon on kertonut, kuinka Jumala ensi kerran katsoi pakanan puoleen, ottaakseen heistä kansan omalle nimellensä. Ja tämän kanssa pitävät yhtä profeettain sanat, sillä näin on kirjoitettu.
Sen jälkeen minä palajan ja pystytän jälleen Daavidin sortuneen majan. Minä korjaan sen repeämät ja nostan sen jälleen pystyyn, että jäljelle jääneet ihmiset etsisivät Herraa, ynnä kaikki pakanat, jotka ovat minun nimini otetut, sanoo Herra, joka tämän tekee. Amen. Okay, so Acts 15 from verse 4 to 17. When they came to Jerusalem, they were welcomed by the church and the apostles and elders, to whom they report everything God had done through them. Then some of the believers who belonged to the party of Pharisees stood up and said, "The Gentiles must be circumcised and required to obey the law of Moses." The apostles and elders met to consider this question. After much discussion, Peter got up and addressed them. "Brothers, you know that some time ago God made choice among you that the Gentiles might hear from my lips the message of the gospel and believe. God, who knows the heart, saw that he accepted them by giving the Holy Spirit to them, just as he did to us. He made no distinction between us and them, for they purified their hearts by faith. Now then, why do you try to test God by putting on the necks of the disciples a yoke that neither we nor our fathers have been able to bear? No, we believe it is through the grace of our Lord Jesus that we are saved, just as they are." The whole assembly became silent as they listened to Barnabas and Paul telling about the miraculous signs and wonders God had done among the Gentiles through them. When they finished, James spoke up, "Brothers, listen to me. Simon has described to us how God first showed his concern by taking from the Gentiles a people for himself. The words of the prophets are in agreement with this, as it is written, 'After this I will return and rebuild David's fallen tent. Its ruins I will rebuild and I will restore it, that the remnant of men may seek the Lord and all the Gentiles who bear my name, says the Lord who does these things.'" Haluaisin uudestaan lukea tämän jakeen 8 ja 9. Tässä sanotaan, että Jumala sydänten tuntija. I will read again verse 8 and 9. It says that God is knowing your heart. Jumala, joka tuntee sydämet, niin todistaa niiden puolesta, jotka ovat tulleet uskoon, antamalla heille pyhän hengen, samoin kuin meillekin. Tämä on Jumalan todistus, joka tuntee meidän sydämen. God will testify. Okay, yeah. God will testify for those who come to the faith in Christ, and testify for them by giving them the Holy Spirit. Okay. No niin. Sitten sydänten tutkija todisti heidän puolestansa, eikä tehnyt mitään erotusta meidän ja heidän kesken, sillä hän puhdisti heidän sydämensä uskolla. Pyhä henki otetaan vastaan uskon kautta. He made no distinction between us and them, for he purified their hearts by faith. Holy Spirit is received by faith. Ja sydänten tuntija tietää, että me emme saa mitään aikaa Jumalan valtakunnassa ilman pyhää henkeä. God who knows hearts know that we cannot do anything in the kingdom without Holy Spirit. Ja sen tähden Jumala päätti, että hän puhdistaa uskovien sydämet uskolla ja sitten antaa heille pyhän hengen. That's why God decided that he will purify believers' heart by faith and giving Holy Spirit after that, yeah. Kun olimme lähdössä Boliviaan lähetyssaarnaajina, niin olin täällä juhannuskonferenssissa täällä Suomessa käymässä. So I was about to go to Bolivia as a missionary, but I was visiting here in Midsummer Festival conference. Ja silloin siinä konferenssissa tapasin tämmöisen jo ikääntyneen miehen
tämmöinen helluntähdöksen pioneeri, hänen nimensä oli Artturi Kukkula. So I met this elder man in the conference. His name was Artturi Kukkula. Mm-hmm. Hän oli johtanut satoja ja tuhansia helluntavieraita pyhän hengen kastin kokemiseen. This Artturi has led many thousands, hundreds of thousands people, Christian people to baptism of spirit. Ja kun kerroin hänelle, että olen menossa Boliviaan, niin hän sanoi minulle, että hänelläkin on tullut kutsu lähteä Boliviaan, mutta ei hän taida enää lähteä So tässä iässä. he told to Sirkku that when Sirkku told that I will go to Bolivia, so he said that I have been also called to Bolivia, but probably I won't come anymore in this age. Ja hän sanoi minulle, että minä panenkin käteni sinun päällesi ja sinä menet Bolivia minun puolestani. But let's do that way that I will, he said that I will put my hands on you and you will go there and I won't go. Mm-hmm. Ja sitten kun olimme jo Boliviassa lähetyssaarnaina, niin olin jo unohtanut mitä Artturi oli minua siunannut. Olin unohtanut sen sanan. When I was in Bolivia, I have already forgotten what Artturi said to me. Ja kuitenkin jouduin sellaiseen tilanteeseen, että pyydettiin puhujaksi tänne Andin vuorille korkealla siellä pienessä maaseutukaupungissa. Pyydettiin puhumaan Quechua intianeille. And I was in a situation that they have called me to this mountain to speak about God. Ja sitten kävikin ilmi, että ei ollutkaan ketään, joka olisi pystynyt kääntämään espanjasta quechuan kielelle. So we found out that there won't be anybody who would translate from Spanish to this Quechua language. Ja sitten sanoimme, että no hyvä on, rukoillaan. Then you said. Näin me Yeah. sanoin. I said to them that, okay, let's pray. Ja sitten nostin käteni I lift my hands. ja sanoin, Herra tule. I said, Lord, come. Amen. Ja Herra tuli. And Lord came Pyhän hengen voimassa. in Holy Spirit Hallelujah. power. Ja semmoinen Jumalan kirkkaus tuli siihen kokoukseen, että niitä oli toista sataa, varmaan 200-300 ihmistä. Yhtäkkiä täytyi pyhän hengen. So suddenly 200 to 300 people were filled with the Holy Spirit. Ja toisia vietiin, heillä oli taivaallisia näkyjä. So many people had heavenly visions. Toiset tekivät parannusta. Some people repent. Tämä oli aikamoinen meteli. It was Amen. very loud. Ihmiset itki ja People nauroivat, cry and laugh, tekivät parannusta. repented. Mm-hmm. Ja sitten yhtäkkiä muistin, Suddenly I remember että Artturi oli siunannut minut antamaan pyhää henkeä, niin että ihmiset saa pyhän hengen voimaa. that Arthur has blessed me to pour out the Spirit. Ja siitä lähtien se alkoi. Jumalan kirkkaus tuli ja ihmiset alkoivat täyttymään pyhällä hengellä. So there it started. People came and started to fill with the Holy Spirit. Minun mielelläni oli jo tämä lahja, se on apostolinen lahja. My husband had this gift, is apostolic gift. Minulla ei sitä ollut, I didn't have it, mutta siitä lähtien niin minulla on ollut se myöskin. but after that I have had it also. Amen. Se on Jumalan erityinen armoitus jakaa pyhää henkeä. It's a special gift from God to share a Holy Spirit. Mutta se ei ole mitään semmoista, se ei mikään maaginen lahja ollenkaan, eikä se automaattisesti eikä rituaalinomaisesti toimi. But it's nothing magical and it's not working like a ritual. Like a ritual. Yeah, ritual. Ja sitten haluaisin tästä sanoa jotakin vielä tästä loppupuolesta tästä
tätä sanaa. I want to go back to this word and the end part of it. Mm-hmm. Ja sitten jakeesta 12. Verse 12. Niin koko joukko vaikeni. Koko joukko vaikeni. The whole assembly became silent Ja he kuuntelivat Barnabasta ja Paavalia, as they listened Barnabas and Saul jotka kertoivat, telling about the kuinka suuria tunnustekoja ja ihmeitä Jumala oli tehnyt pakanan keskuudessa heidän kauttansa. about the miracles, signs and wonders God had done among the Gentiles through them. Kun Jumala vuodattaa pyhän henkensä, When God poured His Spirit, suuria tunnustekoja ja ihmeitä tapahtuu pakanan keskuudessa. great miracles will happen. Mm-hmm. Ja sitten haluaisin vielä muistuttaa tässä sitten, koska sitten Jaakob nousee ylös tässä kokouksessa. I want to remind about this when Jacob stood up. Ja hän sanoi, Jaakob sanoi, Jacob said, mm-hmm. Simeon on kertonut, jae 14. Simeon on kertonut, kuinka Jumala ensi kerran katsoi pakanaan puoleen, ottaakseen heistä kansan omalle nimellensä. Luossa jae 14 vaikka. Simon has described to us how God at first showed His concern by taking from the Gentiles a people for Himself. Ja 15. Ja tämän kanssa pitävät yhtä profeettain sanat, sillä näin on kirjoitettu. The words of the prophets are in agreement with this, as it is written. Ja 16. Sen jälkeen minä palajan ja pystytän jälleen Daavidin sortuneen majan. After this I will return and rebuild David's fallen tent. Minä korjaan sen repeämät. Its ruins I will rebuild and I will restore it. Mm-hmm. Ja 17. Että jäljelle jääneet ihmiset etsisivät Herraa. That the remnant of men may seek the Lord, Ynnä kaikki pakanat, and all Gentiles who bear my name. jotka ovat minun nimini otetut. Says the Lord who does these things that have been known for ages. Sanoo Herra, joka tämän tekee. Tässä yhtäkkiä niin Herra näyttää tämän jälkeen, kun ihmiset on täytetty pyhällä hengellä, niin näyttää uuden näin tästä Daavidin sortuneesta majasta. So suddenly, when they have filled with the Spirit, God will show this new vision about this Daavidin sortunut maja. David's fallen tent. Mm-hmm. Ja mikä se Daavidin sortunut maja sitten oli? So what is David's fallen tent? Se oli ilmestysmaja, joka pantiin pystyyn, jossa palvottiin Jumalaa ennen kuin temppeli saatiin rakennetuksi. It was Niin, tabernacle. tabernacle Of yeah, David. of David. Yeah. Se oli tämä englanninkielellä sanotaan Davidin tabernacle. Se oli ilmestysmaja, joka pystytettiin ja siinä oli Jumalan läsnäolo. It was a tabernacle where was the presence of God. Meillä on rabbinistisia kirjoituksia tältä ajalta myöskin, jotka kertovat siitä, mitä tapahtui tässä Daavidin sortuneessa majassa. We have also these other writings, rabbinistic writings, which tells about this, what happened to this David's fallen tent. Siellä sanotaan, että Jumalan kirkkaus oli siis tämän teltta-asumuksen päällä ja sairaita parani koko ajan. Niitä tuotiin ylös sinne vuorelle ja ihmiset tulivat kohtaamaan Herraa ja paranivat. So it tell that the glory of the Lord was above this tent, and sick people were bring to there and they get healed. Mutta se suurin asia siitä, tai tärkein asia, But the biggest and most important thing ei ollut sairaiden paraneminen. was not the healing of the sick, Siellä oli 24/7 Jumalan ylistys. but there was a 24/7 worship of God. Mm-hmm. Amen. Ja kun tämä oli käynnissä, niin sitten sen seurauksena on myöskin, että parantumisia ja muita ihmeitä tapahtui tässä Daavidin sortuneessa majassa. So when this worship was on, it brings this healing. It was mikä oli tuo seuraava? Consequence. The consequence was that the people get healed.
Niin minkä tähden sitä sitten sanotaan Daavidin sortuneeksi majaksi? So why it is called of David's fallen tent? Sen tähden, että Jumalan arkki, Jumalan läsnäolon arkki otettiin tästä ja vietiin sitten Salomon temppeliin. It is because God's this ark was took away and they put it in Solomon's temple. Mm-hmm. Ja katsotaanpa siitä, mitä tapahtui, kun se otettiin. Ja mulla on muutama raamatun paikka. Niin So let's see what happened when they took this ark away. Toinen aikakirja. Second Chronicles 5. 5. 11 ja And verse 11. toinen aikakirja 5. Second Chronicles 5. Ja jakeesta 11, 11-15. Verse 11. 11. No, ja alkamaan jakeesta 11. I will start from verse 11. Mm-hmm. Kun papit lähtivät pyhäköstä, sillä kaikki siellä olevat papit olivat pyhittäneet itsensä osastoihin katsomatta. The priest then withdrew from the holy place. All the priests who were there had consecrated themselves regardless of their division. Ja kaikki leeviläiset veisaajat, Aasaf, Heeman ja Jedutun poikinensa velinensä, seisoivat hienoihin pelvavaatteihin puettuna kymbaaleineen ja harppuineen